maali Turkuhallissa tuntuu varmaan kivalta. No kyllähän tuo tuntuu, että ei kuitenkaan hirveästi maaleja tällä kaudella tullut. Ja paljon oli yleisöä ja tuohon paikkaan vielä sitten johtomaali ja sitten mikä oli voittomaali. Niin hieltähän se tuntuu. No kyllä varmasti ja sillä pääsee tässä kaupungissa saman tien kyllä lätkäfanien sydämeen, kun tekee voittomaali lauantai-iltana Turkuhallissa, niin ei huono homma. Miten sä oot viihtynyt muuten? Päässyt täällä rytmiin Turussa. No, tossa ei hyvin ole viihtynyt, että jätkät ottanut hyvin vastaan joukkueessa ja kaupunki on kaunis kaupunki on Turku ja murteeseenkin on tottunut pikkuhiljaa. Tietysti Kuopiossakin sitä kuuli valmentajalta, mutta hyvin on viihtynyt. No hyvä, toivottavasti nähdään sut täällä vielä pitkään. Miten oma rooli, onko se selkiintynyt, oletko tyytyväinen siihen miten sua pelutetaan ja niiden kavereiden kanssa pelaat? No siis tosi tyytyväinen, että hyviä jätkien kanssa saanut pelata ja paljon. Ja sitähän tänne tuli hakemaan ja sitä on saanutkin, että pitää yrittää vaan saada tehoa vielä enemmän irti. Eli siirto kannatti, niin kuin ne yleensä antaa lisää potkua siinä kohtaa, kun saa uudet maisemat. Joo, kyllä ehdottomasti kannatti. No Aatu, miten sä näit tämän pelin, mihin tämä ratkesi? Kovat oli asetelmat, kaikennäköisiä asioita oli ilmassa. Vastustajajoukkueessa, lauantai-ilta, vanhat legendat keskenään, oman joukkueen viime hetken poisjäännit ja uusia kavereita sisässä. Mimmonen viritys tähän peliin sun mielestä lähdössä oli? No siis totta kai oltiin noista siirroista luettu, että 1 000 000 miehiä tuli sinne jokereille ja lähdettiin vaan taistelemaan ja pelaamaan omaa peliä ja hyvin tapettiin. Eikö se siihen ratkaisi tämä peli, että tapettiin ne toisessa erässä alivoimat ja hyvin taisteltiin ja puolustettiin vähän. Tietysti jokerit lopussa paino päälle, mutta hyvin kestettiin ja David otti tarvittavat kopit tänä päivänä sitten. Aivan, pitääkö se loppu aina olla niin jännä, että kun ollaan maali edessä, niin viimeiset 10 minuuttia saa kaivaa nitropurkkia koko ajan. Mä veikkaan, että täällä on moni samaa mieltä siitä, että eikö se voisi niin kuin yhden laittaa vielä sinne kaverille. Ei tarvitsisi niin jännänä olla, että 15 sekuntia viimeinen vaihto ja sitten tulee vielä pitkä ja aloitus omaan päähän. No en mä tiedä, eikö se tunnu mukavammalle se voitto, kun vähän jännittänyt sinä aluksi. Tietysti olisi se mukavampi, vaikka se olisi mennyt vilppulankin vetoa sitten maaliin, niin ei olisi niin paljon tarvinnut jännittää sitä viimeistä aloitusta.